S, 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 F. U. Ei sovi tupla U. N meillä on. N. Ettekö tosiaan osaa kirjoittaa nopeammin? Toki, herra Väpli. Jos vaan tarvitaan, niin kyllä minä nopeammin osaan kirjoittaa. No pistäkää sitten vauhtia ja pitäkääkin kiirettä. Minä poikkean pienellä välipalalla aliupseerikerholla, joten toimittakaa ne paperit suoraan Everstille. Suoraan Everstille, herra Väpli. Se vaan tässä nopeasti kirjoittaessaan virhelyöntien määrä kauheasti kasvaa kyllä, mutta kiire on kiire. Mitäs me mitään?